No niin, tästä se lähtee. Yhdessä me tästä selvitään. Joo, hei, täällä ollaan me vetän keskellä. Jop. Ihan yksin. En mä oon hirveästi nähty, kun päivystykulla ennenkään välittänyt. Hei moi kaikki! Mä odotan tätä niin paljon, tästä on ihan sikakivaa! Moi! Moi, toimiiko ääniä? Tulee omintunut nimi tuossa. Pitäis vaihtaa se. Moi! Täällä alkoi sataa vettä. No niin, kaikki on linjoilla. Yes. Tästä alkaa meidän tykypäivä. Tää tulee ihan mahtava päivä. Mä oon odottanut tätä aika pitkään jo. Niinku varmaan te kaikki muutkin. Nyt vedetään tänään niinku 110 lasissa kaikki, niin vedetään sprinttimaaliin yhdessä. Ja tänään meillä on Bear Grylls tuttu TV:stä, elokuvista, kirjoista. Ja hän ohjaa meidät täällä nyt tänään etänä tää metsän pariin. Hei kaikille, hienoa nähdä teidät kaikki niin hyvin varustautuneena tähän nyt metsäretkelle. Ja tänään me voidaan sitten, vaikka vähän ehkä saattaa muutama pisara vettä tulla, niin kyllä yhdessä me tästä selvitään, että saadaan kyllä tästä hyvä päivä. Onhan teillä nyt kaikilla hienot ja hyvät kengät mukana? Mulla on tosi hienot kengät, ne on veden kestävät, kato. No, ai joo. Kamala, joo. Aivan. Yhdessä me tästä selvitään. Mitä kaikkea hienoa voi löytää luonnosta? Nyt. Kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu oikein hyvin, kiitos. Kuusesta voi löytää pihkaa tämmöisenä kivettyneenä palasena. Ja se on hieno sytyke. Sitten jos ei meinaa löytää mitään palavaa, niin tässä on niitä luonnonöljyjä. Ovi on lukossa, niin mun pitää soittaa kyllä jos vuotta myöhemmin. Ja sitten varmaan kaikille teille tuli nyt sitten tämmönen paketti, tämmönen Bear Grylls selviytymistulukset. Että ne on hienoja, että vaikka vähän niin saadaan silti... Ei, mä pidän kyllä niinku taukoa nyt tähän väliin, sori. No, joo, tietysti kaikilla on epäitä, että yhdessä me tästä selvitään, että voitaisiin ehkä sitten myös välillä nauttia niitä virvokkeita ja muita, mitä tietysti kaikilla varmaan on mukana. Mulla on säilykkeitä. Mulla on tätä haavapuhdistetta. Oota. Mä näen teijät! Bear Grylls, jatkavaa! Ainakin kaksi metriä! Mä en halua, että teitä tarttuu mitään, kun musta tarttuu mitään.